Ja seuraavaksi vuorossa on, nyt täytyy ihan luntata, autohifiä. Eli laittaisitko 100 000 euroa, 100 000 euroa toistakymmentä vuotta vanhaan 200-sarjan Volvoon? Joopa joo, hullut suomalaiset ja niin päin pois, olkaapa hyvät. Tämä tässä on varmasti maailman hitain Volvo. Huippunopeus 20 kilometriä tunnissa ja ohjauskin toimii kauko-ohjauksella. Marko Lönngren, tässä Volvossa on varmasti jotain muutakin ihan erikoista. Joo, auto on rakennettu täysin äänenpainekäyttöön, kilpailukäyttöön ja painoakin löytyy noin 6000 kiloa ja vahvistin tehoa noin 50 000 wattia. Mites tämmöinen äänenpaineauto sitten, niin onko se niinku sama kuin kovaääninen auto? No käytännössä, mutta kova ääni on vain auton sisäpuolella. DB Track eli äänenpainekilpailu on tapahtuma, jossa alan harrastajat kilpailevat siitä, kenen autossa soi kovimpaa. Toisin sanoen, kenen autossa on sisällä eniten desibelejä. Kilpailuluokkia on 13. Suomalaisten harrastajien antaumusta ja osaamisen kovaa tasoa kuvastavat viime keväänä Saksassa järjestetyissä kisoissa saavutetut 8 maailmanennätystä. Extreme-luokan autossa ei enää soiteta musiikkia, vaan tiettyä matalaa taajuutta, joka on helpommin hallittavissa kuin korkea. 6000 kiloa, mistä se oikein koostuu? Pääasiassa paino tulee kaikesta teräsrakenteista. Ikkunat on 100 milliä paksua panssarilasia ja sitten kaikki kojetaulut ja kaikki on umpinaista terästä, paksua semmoista. Tässä ei ole rattiakaan ollenkaan. Kuten aikaisemmin puhuttiin, niin sähköinen ohjaus johtuu ihan käytännön syystä, että jos me jouduttaisiin pitää ratti näkyvissä, niin se olisi vaikeampi toteuttaa akustisesti oikein toimivaksi. Tuonne ei taida mahtua istumaankaan. No kyllä sinne nippanappa mahtuu, pieni mies kuten minä. Vaativimmassa eli Extreme-luokassa kilpaileminen on myös runsaasti aikaa ja rahaa vaativa harrastus. Oho, paljon toi painaa? Vajaa 30 kiloa. Ja näitä on 6 tuolla? Kyllä. Mites tämmöinen ero tavallisesta kotikaiuttimesta? No suurin ero varmaan siinä, jos kotikaiuttimeen laitetaan yhtä paljon tehoa kuin tämmöiseen, niin kotikaiuttimesta ei jää mitään jäljelle. Mitäs tällainen yksi kappale mahtaa maksaa? Noin 2000 euroa. Ja tässä on sitten tämän Volvon varsinainen voimalähde. Kyllä joo, siinä on 24 kappaletta SPL Dynamicsin suomalaisia vahvistimia ja niistä lähtee tehoa se yli 50 000 wattia. Ja näillä sitten irtoaa 177,8 desibeliä. Kyllä ja toivon mukaan tänä vuonna vielä pitkä matka enemmänkin. Paljon tämmöinen yksi vahvistin maksaa kappale? Nämä vahvistimet on noin 800 euroa kappale. Eli tämä ei olekaan enää niin kovin kallis? No, ei niin kovin kallis, mutta 24 kertaa tämä plus varakappaleet, niin ihan riittävästi. Paljon tämä auto niin kuin kokonaisuudessaan maksaa? Puhutaan varmaan jostain 100 000 euron budjetista. DB Track on kansainvälinen kovatasoinen harrastus. Maailmanfinaalit pidetään tänä vuonna lokakuun alussa Clevelandissa, USAssa. Mukaan kutsutaan jokaisen luokan 15 parhaan tuloksen saavuttaneet noin 200 autoa ympäri maailmaa. Lönngrenin rakentama Volvo lähtee pitkälle merimatkalle hyvissä ajoin syyskuussa. Ja tässä pieni näyte maailmanennätys Volvon voimista. Seuratkaa tarkkaan, mitä auton sisällä oleville styrokspaloille tapahtuu. Mitäs tälle maailmanennätysautolle nyt sitten seuraavaksi tapahtuu? Tarkoitus olisi ennen maailmanfinaaleita, jotka on syksyllä Clevelandissa Jenkeissä, niin vaihtaa toi vahvistinpatteristo tonne kokonaan uudemmallisiksi. Ja luultavasti tehdä toi sisältä silleen uusiksi, että lyödään 6 kaiuttimen tilasta sinne 12 kaiutinta. Sulla on tässä lisää vahvistimiakin. Joo, uusi tämmönen vahvistinräkki tuli tehtyä. Ne on 32 kappaletta, vähän tehokkaampia kuin aikaisemmin ja
akkuja reilusti lisää. Ja Paljon tässä paketissa on nyt kokonaisuudessaan teho? siinä on kokonaisuudessaan 132 000 wattia, että reilusti enemmän kuin aikaisemmin. Aiemmin oli 50, mitä? Joo, 50 000 wattia oli aikaisemmin. Siinä on ihan hirveä ero. No se on about 4 desibeliä. Eli tää seinä pitäisi nyt saada tästä pois vai? Joo, siitä pitäisi tehdä vähän tilaa uudelle kotelojärjestelmälle. Se ei tällä hetkellä mahu sinne, että se tulee noin 40 senttiä taaksepäin tuosta, mitä se nyt on toi seinä. Mahtuuko tää uusi paketti nyt sitten tähän kuitenkin jo? Joo, se mahtuu ihan silleen, että se tulee uuden seinän kanssa, se tulee menemään tästä niin kuin ihan tätä ääriviivoja pitkin, että se mahtuu sinne nyt ihan helposti. Että. Ja nämäkö kannattaa sitten tuon 2,5 tonnia? Kyllä se joo kestää. Vähän niitä tuetaan vielä, mutta tälläkin hetkellä kestää. Toivotetaan kuule hyvää onnea sinne Jenkkeihin ja toivottavasti se maailmanmestaruuskin nyt sitten irtoaa. Toivotaan näin ja kiitoksia. Kiitos. Kyllä maailmaan ääntä mahtuu, sanoi mummo, mutta ei tainnut mummo ihan tuota autoa nähdä.